Ja. Niin, morjes vaan täältä Tampereen hatan päältä. Se olisi purilaistestiä. Eli Hesburgeriin on tullut tämmönen kuin Cheddar Minimega. Hampurilainen. Minimega on tietysti vanha purilainen jo vuosien takaa. Ja itsekin olen testannut sen vuonna 2010 YouTubeen. Mutta tosiaan tässä pitäisi olla cheddar-juustokastiketta lisäksi vielä. Siinä sitä aika paljon näyttää olevankin tuossa tomaattilärpäkkeen joukossa. Joo. Eli tosiaan pihviä, suolakurkkuja ja siinä on cheddar-juusto myös ja salaattia. Kyllä. Ihan hyvältä näyttää, mutta maistuuko se hyvältä, niin sepä nähdään nyt. Sitähän tosiaan on Hesessä ollut tätä cheddar-juustokastiketta ja muissakin kampanjapurilaisissa. No niin, maistetaan. Se on niin voimakas kyllä toi cheddar-kastikkeen maku, että se siinä maistuu heti hyvin voimakkaasti. Muuten kyllä ihan kiva purilainen, raikas ja no en tiedä, ei ehkä ravitseva, aika tämmönen pieni purilainen, pelkkä purilainen 395, se on mun mielestä aika kova hinta kuitenkin. Jees, otin ihan aterian tässä ja ranskalaiset oli taas aika pienet. Joo. Ja Coca-Cola juomana. Mutta tosiaan, niin tää on tää cheddar-juusto kastike varmaan semmonen, mikä jakaa mielipiteet aika vahvasti. Maistuu niin voimakkaasti siinä. Itse kyllä tykkään, se tekee ihan hyvän säväyksen. Että täällä voisi antaa semmosen. Ja mä muistan kyllä, että mä annoin normaalin minimakalla sen 3/5. Kun sehän cheddar tuo semmosen säväyksen, että kyllä tälle voidaan heittää jo 3.5/5. Miinusta edelleen pienestä koosta ja vähän siihen nähden suolaisesta hinnasta. Joo, 3.5/5 tälle esitykselle. Jees! Tosiaan täällä Tampereen hatanpään Hesen lähettyvillä ja tähän on pykätty tämmönen uusi rakennuskin. Plus katsastus ja Pirkanmaan autotaito Oy:n korjaama. Kyllähän mä tällä paikalla on monet muutkin purilaiset testannut aikanaan. Tässä oli silloin vaan pelkkää parkkipaikkaa. Taisi olla ihan semmoista sorakenttä. Joo. Jos mä nyt en ihan väärin muista. Mä oon jo niin vanha, että mä ihan kaikkia aina hiffaa. Ja muista. Joo, tosiaan. Täältä näihin cheddarimaisiin, minimekamaisiin tunnelmiin ja kuviin. Hei, hei.